Joo, ja siitä sitten ruvetaan pientä saunan remonttia tekemään. Haetaan paikallisesta rautakaupasta ensin tarpeet. No niin, johan oltiinkin paikalla. Siinä on vanha sauna tuollainen ja ruvetaan sitä vähän purkamaan. Kiukaan ympärillä on tuommoiset kivilevyt laitettu jonkun toimesta. No se on paloturvallisuuden takia varmaan ollut ihan ok, mutta toteutus on ollut melkoinen. Mutta siitä ne lähtee ympäriltä poikkeen. Tuolla lailla vauhkii. Vähän kivetkin lapata, lipiläpi kivet otetaan pois, että saa kiukaan kannettua itsekseen ulos. Eihän se, vieläkö sillä niitä kiviä oli? No muutama oli vai jäkö käsi kiinni. No niin, sitten otetaan, sörkitään tuhkaluukkua vähän siinä, sieltä otetaan tuhat pois ja arinat poikkeen ja sitten ruvetaan piippua vesisäiliöä irrottelemaan. No sehän meinaa lähteä millään, no lähti kuitenkin ja laitetaan kärriä viiaa ulos ja vähän sitä lattiata viuhkottaa, siinä oli joku betonkilevy vielä ja vähän lakaa välisiivous vetää siihen noin ikkeesti ja sitten ruvetaan purkamaan noita lauteita. Otetaan siitä tuo jalkasienisuola ja kaihe pois ja ritiiletään sitä, yritetään no ylälauve lähtee tuolla lailla ilman suurempaa väkivaltaa ja niin se taitaa lähteä tuolla alalla, vaan vähän tarvii väkivaltaa. No lähti kuitenkin jo, heitetään pihalle ne. No sitten on joku hirveällä naulalla määrällä laittanut nuo lauettuet tuonne seinään, että ainakin on kestänyt ne paikallaan, ja siinä mitään revitään ne hitoille siitä poikkeen noin niin kesti. No sitten mennään tuonne mittailemaan uutta lauetta, kun ei ole kaupassa osanneet tehdä oikein kokoista lauetta, niin sitä joutuu ihan lyhentelemään tuolla lailla vähän runkovaa siitä viuh sahi. Ja samahan se on tehtävä tuolle ritilällekin, mutta kiinnitetään tuohon runkoon nyt ensin ja takaisin nuo, mitä irrotettiin, nuo kannakepalat siitä, että kestää tuo persritille sitten kohdillaan. Joo, sinne päätuoseen seinään on laitettukin jo tuki oikealle kohdalle mukamas ja no sitten laitetaan tuoseen päähän ja passilla vatuloja ja sitä suoraan. Katsotaan siinä hämärä hommiksi, että tätä mennä kun ottalampulla joutuu tekemään ja sitten joutuu vähän lyhentelemään tuota ja höyläämään ja sahaamaan tuota persalusta sinne ja hupsista kekkaa sinne sekä ja sama tehdään välilautteelle siihen noin ikkeesti, no se kävikin sutjakasti. No sitten unboxataan tuo kiuas tuolta ja otetaan siitä pahvit pois ja laitellaan hormit ja reijät tukkoon ja vetää suojamuovit pois ja lyödään sinne puuta sisään ja hanat paikalleen. Miehen vielä löytyy puuta, mutta hanat pohjilleen ja kaikki reijät niin kuin pitääkin, sorkitaan vähän ruuvia sinne tänne, joo. Sitten kaavetaan vettä säiliöön ja yritetään saada tuulta sinne, että saadaan nuo tehasrasvat poltettua. Joka kiukaallehan pitää toisia polttaa tähän ulkona. No hyvin lähti höpöttämään. Sillä väliin kun kiuas sillä pallaa, niin voidaan rakennella tuohon väliseinään uudet kiukaansuojan levyt, palosuojan levyt, vähän laitetaan siihen rimmaan, mittaillaan mukamassa niitä hirmu tärkeän näköisesti. No sillä lailla nyt näyttää hyvältä. Laitetaan siihen, vähän joutuu levyäkin pienentämään, että mahtuu ovesta sisään. Sillä lailla turvallisesti oli kaikki kuulusuojamet ja suojelisit päässä noin ikkeesti. Joo, se laitetaan siihen vähän apukapuloiden välillä suoraan sitä ja nipeksiä nyt laitetaan, tehdään jotakin jalkaa siinä. Tuommoinen kaukalohan sille kiukalle saatiin, kyllä siinä kelpaa kiukaa nyt könytä. No siinä se joku vahva mies käytiin sen jo siihen sisälle ja nyt sinne kiukalle alustaa vähän, katsotaan, että se on suurin piirtein suorassa ja siihen könytään se kiuas, kylläpä on rankka painava kiuas. No sitten vetää jotakin uutta putkea siihen ja toivotaan, että se käypi. No sen jäihän se vähän ylärannasta vajaaksi, mutta tuon verran tehdä, että on mitään. No joo, sitten laitetaan siihen joku jatkokappale kuitenkin ja könytään ja nostellaan ja vuovatellaan, että miten tämä mukaan itsestään onnistuu. No aikansa kun temua, niin kyllä se siitä onnistuu. Sitten lapataan vähän uutta kiveä siihen, että mitä enempi sen parempi, ylöspäin on aina tilaa. Voisi laittaa, jos semmoinkin laitetaan vielä tuommoiset portaat, niin on helpompi kiivetä tuohon lauteellekin. Niin tuon näköinen sitä sitten tulee, ei muuta kuin löylyä lyömään.